Siinä on sulle kuule klaffi. Kaiken näköisten vaatimusten takia olisi tehnyt mieli vetää pieni rumpusoolo klaffin tilalle, mutta ehkä me mennään nyt näin, me ollaan kivoja. Mutta kaikesta tästä meidän sisäisestä vittuilusta, kun on päästy nyt eroon, niin voidaan jatkaa sitten tätä ulkoista vittuilua, eli siis näitä kanssakävijöitä. Ja nyt me lähdetään metsästämään näitä paikkoja, joihin meitä on pyydetty käymään. Moi! Hei! Sä oot pyytänyt, että me tullaan käymään. Joo! Joo! Mitä sä teet? Ketä sä katot? Mikset sä katot mua? Mä katon jo kaikki mun TV-videot. Kaikki? Katoitko sä myös sen mun 5 tunnin striimi? Kyllä mä melkein kaikki katoin siitä. Hullu saatana. Kyllä. Kuule, jos nyt tulis zombiapokalypse, niin minkä sä ottaisit tästä nyt siitä istuvaltas, minkä sä ottaisit aseeks? 5, 4, 3... Mä otan ESN. ESN. Joo, no ehkä sillä jonkun tappaa. All right, yes. Kiitoksia erittäin paljon tästä. Kiitos. Mikä sun kodepaikka on? En mä muista. A95. Eli onko sä pyytänyt, että me tullaan käymään? Sano meille jotain. Mitä mun tässä sanoo? Ihan sama. Täällä on meidän listassa on A9 ja 5. Me tultiin nyt jauhaan sulle paskaa. Sano meille jotain. Siika on paras. Edelleen ihmettelen, miksei sitä saa saman tuomion kuin ihmisestä. Teillä on tolleen kivasti punainen ja vihreä kone. Oletteko te jotenkin samiksia? No, eiköhän me jotenkin olla. Niinkin vois sanoa. Jollain tavalla. Oletteko te millään tavalla oikeesti kavereita? Ollaan. Ollaan. Parhaita kavereita. Näin on. Missä te olette tavannut? Koulussa. Koulussa. Oliko romanttista? Oli aika oli romanttista. Ihan vitun seksikästä. Ihanaa. Kyllä. Kuulkaa, zombiapokalypse alkoi nyt. Mitä te otatte aseeksi siitä, just nyt siitä pöydältä? Tän Harley Davidson kynän. Se on kauheasti noin juomat näköjään on nytten voittanut tässä hirveästi, mutta kynällä meinasit. Joo, kävit kynällä. Varmaan MP-messuilla. Joo, kävin. All right. Eikä siinä. Mä digailen teidän koneita. Ne on kivat. Kiitoksia, hei. 39-40. Ne oli vissiin rivi viimeiset. Moro, mitä kuuluu? Hyvä. 39 ja 40. Laita Minttu tähän joku todella hieno ääniefekti. No hei, te olette pyytänyt, että me tullaan käymään. Mitä te haluatte meille kertoa? No, me halutaan kertoa, että te nettisivut on parhaat ja teidän YouTube-kanava on parhaat ja totta. Sun kone on erittäin kaunis. Se on myös totta. Oliko sulla jotain lisättävää tähän? Ei. No ei, siihen pitäkään olla mitään lisättävää. Se on vaan oikein. Sulla on siellä kivasti Sepon kuvakin. Joo. Tälleen meidän aiheeseen liittyen. Jotenkin. Zombiapokalypse alkoi nyt. Mitä otat aseeksi siitä pöydältä? NYT nyt. 5 sekuntia aikaa. Nää juoma on jotenkin tosi suosittua. Mitäs sä? Puhelimella rupeat mätkimään. No se käy ihan yhtä hyvin. Todennäköisesti te olette ensimmäisten joukossa, jotka kuolee. Mutta kiitoksia kovasti teille. Me jatketaan matkaa. Mulla on puakkuta. Okei. 16, 17, 18. Harmin paikka. Mutta sillä on telkkari tossa tolleen mukavasti. Ja konsoli. Todennäköisesti se on sen takia käskenyt meidät tohon. Mutta, no, ei voi mitään. Ei meillä mitään palkintoja ole. Mä kuulen täältä jotain ihme hörhöilyä siitä. Kyllä mä voin ottaa juttuja vastaan. Ette saa. Sitten. 14 ei kukaan halunnut, että me käydään. Täällä näkyy sen verran valoja ja kyrpelöitä ja muita mulkukoita, että todennäköisesti joku haluaa, että me tänne mennään. 15.4. No mä en yhtään ylläty, että se on toi kaveri, jolla on toi kaktus päässä. Morjes, sulla on ainakin oikein väliset vermelit. Tato. Moi. Miksi sulla on kaktus päässä? Koska kaktukset on parhaita. Miksi se on tolle löysä toi sun kaktus? Kompensoiko se jotain tai niinku... Mitäköhän se voisi olla? Se on vähän, siinä on reikä. Sun kaktuksessa on reikä. Mun mielestä tossa on jotain ihan semi-ironista. Nyt alkoi zombiapokalypse. Minkä otat tästä nopeasti kättä pidemmän, millä lyöt? Kuolit jo. Otit varmaan sen kaktuksen. Joo. Mä en ymmärrä, minkä takia teidän täytyy olla tämmösiä aivan uskomattomia vitun sikoja.
kuinka satana hankala keksintö nykynuorisolle on roskis. Ihan pitun oikeesti. Satanan pellet. Seuraavaksi vuorossa kaikki B-rapun pojat. B18 ei halunnut kukkaan meitä tänne. Te pelaatte tuota samaa Overwatchia, mitä kaikki muutkin pelaa. Miksi te pelaatte tätä? On hyvä peli. Niin. Sulla on mikki, striimaaksä? En. Miksi sulla on mikki? Siksi. Kelle sä puhut sillä? Kavereille. Et itelles? En. Miksei sulla on headsettiä? On mun sekin. Miksei siinä on mikkiä? On siinä mikki. No miksi sulla on sitten tommonen pallo? Ihan muuten vaan. Ei se oo parempi. Kuule, nyt alkoi zombiapokalypse. Minkä otat siitä aseeksi? Mistä? 4, 3. Moottorisaa. Ei, kun siitä pöydältä. Tästä? Niin, nyt. Mä syön sut ihan vitu just. Hiiren. Hiiren. Sillä mä jäytän turpaa. Joo. Joo. No se on ihan kelvollinen. Me pois mun tieltä seisomasta. Enhän mee. Mä oon menossa tohon suuntaan. Mä oon menossa tohon suuntaan. Niin, mutta mä haastattelen ihmisiä. Mä oon julkis, mene vittuun siitä! No kerro. Mikä on sun lempihyönteinen? Mun lempihyönteinen? Ruukailijasirkka. Sipätti, mä olisin muutenkin pitänyt mennä tonne päin, mutta mä halusin vaan isotella tolle Urpolle. Te ootte halunneet, että me tullaan käymään? Bingo! Te piirtelette. Kumpi piirtää? Minä. Tai toi piirtää, mä editoin. Eli sä piirrät, sä editoit. Sä oot piirtänyt tommosen kukkasen. Se on Googlesta. Se on Googlesta. Mitä sä oot tässä tehnyt? Piirtänyt. Sen Googlesta otetun kuva? Ei. Mitä sä oot piirtänyt? Sarjakuvia. Okei, teillä on hieno kone. Siellä on Mario. Tukeeko se tota sun näytönohjaaja? Lähinnä joo. Okei, niin mä vähän veikkasinkin. Siltä se näyttääkin. Nyt heti alkoi zombiapokalypse. Millä lyöt tästä pöydältä? Pitää äkkiä mätkiä. En mä tiedä, varmaan näppis. Alpakka. Lahama. Mikä se on? Se on alpakka. Aapo. Sen nimi on Elmeri. Ei helvetti. Voitteko te mun puolesta sanoa tolle, että menis helvettiin mun tieltä? Miks minä? Noin, kiitos. Kiitoksia teille. Me jatkamme matkaa kohti riviä 13. Tule kuvaamaan, kun me yritetään ostaa 500 nugettia. te teette nyt tää. Ei me keritä. Me ei saatu Juhalta tarjoa. Me ei saanut tarjoa siltä. Miks ette saa? No, me ei vaan kuulemma saada tarroja. No kun joku pölli meiltä tarroja. Mitä luku tietää? Määhän tiedän vaikka sun mitä. Mä koitan etsiä, tiedätkö missä on paikka numero 21. Onko se tuolla päässä? Oh. Joo, no sen 4 ja 5 on varmaan aika lähellä. Kiitos sulle. Hei, päivää, moi, terve. Kuka sä? Vittu siitä, kiitos. Mikä sä oot? Terve, kiitos, hei, päivää. Nää on nopeita haastatteluja ja kukaan ei ole vielä vastannut mulle mitään, moi. Hienot kulkeet. Ei sitten. Tuolta väärä rivi joku huutelee. Entä sä tapas se? Kiitos. Noin. Miksi sä juot noin paljon energiajuomia? Kukaan ei kerkeä edes vastaamu. Ala-astelaiset tekee jotain. Mitä sä teet? Mitä? Pelaatko sä Minecraftia? Kiva. Mitä sä pelaat? Helmi homma. Mikä sä oot? Mikä? No niin mikä? Mikä? No sä oot tämmönen vaaleanpunainen asia. Mikä sä oot? Mä oon vaaleanpunainen asia. Eli vaaleanpunainen asia. Miksi sä pelaat Minecraftia? En mä pelaa Minecraftia. Pelaatko sä CS? En. Mä pelaan Gmodia. Mikä se on? Mitä sun pitää tehdä? Me pelataan tästä tämmöstä hassua traitoripeliä. Mitä sun pitää tehdä siinä? No, mä nyt en voi itse asiassa sanoa oikein, mutta taisin itse asiassa juuri paljastaa itseni tässä. Ei tää oo striimi, tää tulee videolle, eli voit paljastaa. Mun kavereille. Älä sano niin lujaa. No, ne kuuli jo. Kuiskaa. Kuoliks sä meidän takia? Häh? Kuoliks sä meidän takia? Joo. Yes, hyvä. Sä myös. Jos nyt alkaa zombiapokalypse niin kuin oikeassa elämässä, nyt sun pitää napata pöydältä ase. Millä sä lyöt mua, jos mä oon zombi? Varmaan kännykällä. Kännykällä? Miten olis toi näppäimistö esimerkiksi? Ei. Niin no se on Razer ja sekin menee kyllä rikki siitä. Tää? Paskas menee kaikki. Niin, älä muuta sano. Kaikki ehjä ärsyttää. Vähän vitun kommeet hiukset. Täh? Vähän vitun kommeet hiukset. Kyllä mä sen tiedä. Mä yritän kasvattaa samanlaista. Hyvä.
Loistavaa. Pidä niitä nukkuessa kiinni, suihkussa kiinni ja kaikkialla kiinni, niin sit niistä tulee tämmönen samanlainen yksi vitu iso rasta. Terve! Onks sulla ihan pienet tommoset pallittomat menossa vai mitenkä? Tolleen kevyt murrosikä vai jotain? Joo. Mä käsit jotkut lahatus. Aivan ihana. Säkin oot tämmönen pinkki asia. Tykkäsit mun ledeistäkin eilen. Tykkäsinkö? Joo. Kyllä mä nyt oon tykännyt jo paljon kaikesta. Kolmas. Vai neljäs? Vai 16? Vai kerropa meille? Ja. Mikä numero? Ai tää konepaikka. Ei. Ku numero? Numero. Niin. Eikö sä mikä on numero? Joo. Niin. Ykkönen on niinku tavallaan 12. Ensimmäinen. Hyvä, kiitos. No se on itse asiassa 12 on se rivi, millä me ollaan seuraavaksi menossa. Mikä sun paikan numero on? B12. B12. Niin on teidän rivi, mutta mikä sun paikkanumero on? 37. 37. Nyt ei tullut pinga sieltä. Anton. Kuka toi jo? Ootsi taukko. Okei. Okay. Onks sulla B1221? On. Sä oot pyytänyt, että me tullaan käymään. Mitä kuuluu? Hyvä. Mitä sä pelaat? Pupkia. Et kai sä kuole siinä? Ei. Onks sä tappamassa jotakuta? Ei. Tappaaks joku sua just tällä hetkellä? Ei. Miksei? En mä tiedä. Enhän mä häirittäis sua. Et. Pystyks sä pelaa? En. Mitä tapahtuu, jos mä painan tosta? Ei mitään. Tapahtuha. Mikä sun nimi on? Nakkipoju. Nakki? Nakkipoju. Se on ihan hyvä. Me Uplayssa OG Luumuhillo, niin mennään pelaa närkutosta. Heippa! Loistavaa, että te haluatte, että me tullaan käymään. Mitä te haluatte meille kertoa? No. No niin, lisää mut heti OG Luumuhillo. No mä vaan lisää. No ei se kyllä tosta mennyt. Ei invitea vaan ihan kavereihin vaan. No. Shift F2. Mä oon tässä tiiäks aika uusi. Hyvä. Friends, noin. Sitten sinne, add friends, noin. Ja OG Luumuhillo. Sori, tää on oikeesti. No se meni melkein oikein, mulla on kaksikaan. No. Kyllä susta vielä kirjailija saadaan. No ehkä. Siinä! Noin! Mahtavaa! Ei siinä kauan mennykkään! Sulla on komea näppäimistö. Miksi se tekee noin? Koska mulla on täällä tämmönen. Onko sulla epilepsia? Ei. Hyvä, koska muuten sä olisit jo kuollut. Mitä sä teet, koska sä oot ehkä viimeinen tässä rivissä? Pelaan vovia. Mikä sä luulet olevas, kun sulla on tommonen viltti juttu päälläs? En mikään, mulla on vaan kylmä. Kylmä? Mä meinaan kuolla tänne, kun täällä on niin saatanan kuuma. Miksi sä olet tommonen poro? Onko joulupukki sun pomos? No on se periaatteessa, joo. Periaatteessa? Mutta ei niinku kuitenkaan? Ei kummiskaan, joo. Silleen on täysin, mutta ei lähellekään? Joo, just niin. Mikä toi oli, mitä sä äsken painoit? Se on tällainen paikka, missä mä upgradean mun asioita. Okei, eli jääkiekkomailla ja kiekko oli siinä. Joo. Selvästi, ok. Miksi teillä on kaikilla Razerin kamat? No, mä sain lahjaksi näin. Miksi sä oot rikkonut sun puhelimessa? Se tippu jäähallis. Jos mä olisin zombi ja olisin purasemassa sua, niin millä sä löysit mua? Mun näppäimistöllä. Hyvä! Ensimmäinen, joka olis oikeesti tajunnut lyödä näppiksellä. En mä tiedä, varmaan näppis. Onks sulla 30? B10-30. Tää on 32. 32. Eli nää on 31-30. Jep, harmin paikka. Noin, kerro. Haluatko nimi kirjoittaa mun pakaran? Sun pakaran? En mielellään, mutta voin mä johonkin muualle ottaa. Mä voin laittaa nimmari, jos sulla on kynä. Oota, hei, mä haetaan kynä täällä. Oh yeah. Okay. Siitä tuli kaksi. Tässä on. Tsiikatkaa tuota. Ei helvetti. Tatuointi. Yes, ja sit täällä. Siellä on toinen. Se ei pyyhi persettänsä enää koskaan. En helvetti. Loistavaa. Mihinkä muualle? Ketä kaikkea noi oli? Tossa oli yksi mun frendi ja sit siinä oli Ami. Okei. Okay. Onko sun nimesi Jesse? Ei. Ihme. Sä näytät ihan Jesseltä. Mikä sun nimesi on? Mun nimi on Heksi. Okei. Okay. Mutta sä näytät silti ihan Jesseltä. Okei, okay, kiitti. Kai. Älä kysy. Sä näytät Jesseltä. Mut ei. Kiitos. Alles good. Terve taas! Mitä kuuluu? Hyvä. Ihan hyvä. Loistavaa. Hei, nyt kertokaa mulle lisää tosta. Teidän sähköasiasta. Mistä niitä saa? Kuka ton tietää?
discoland.fi on kauppa, josta saa esimerkiksi noita ja sit se laserefekti, mikä tulee tuohon käytävälle tuossa meidän kohdalla. Missä se on teillä se itse masina? Se on se pieni laatikko siinä. Tuolla? Joo. Juu, tää on niin helvetisti tätä kamaa tässä, niin pitää ihan No, joo, kenen lippistä jo? Se on mun. Hänen lippistä. Mistä se on saatu? Mä voitin tuolta vitun pyöräytyskoneesta. Pyöräytyskoneesta voit? Voititteko sitä kukaan muu mitä? Vettä, aivan helvetisti vettä. No, nyt voitti Iirimanto. No niin, ei edes huonot vedot. Maksoiko se jotain? Ei. No kyllähän sitä sitten kannatti tehdä. Sulla oli äsken bluescreeni siinä. Kerropa mitä tein. Restarttasin koneen. Kato. Mitä sä oot sille tehnyt? En mä tiedä. Pelasin CS:ää. Niin. Mitä tästä opimme? Moro, mitä kuuluu? Miksi sä pelaat tämmöstä täällä? Enpä tiedä. Nyt aivot lyö niin tyhjää, että pakko tehdä jotain tämmöstä. Mun on pakko sanoa pari sanaa, vaikka te ette oo tilannut meitä. Kato noita poroja, mitä näillä on täällä. Onko niillä kaikilla nimi? Ei oo. Onko kellään niistä nimeä? Ei, he on kaikki nimettömiä. Yksi on nimellinen tuolla. Joo. Nimetkää ne. Kiitos. Moi. Terve. Komea taustakuva. Mitä sä pelaat? Entä sä? Mitä sä teet? Miksi sulla on tommonen puukko? Maksatko se vitusti? Joo, maksaa. Hyvä. Mietitään B8 paikkaa 8. Se on tää. Mun mielestä me ollaan käyty huutelemaan tälle jotain hävyttömyyksiä jo aikaisemmin. Ehkä. Sillä on tosi samannäköinen toi pannu kuin mikä Hannalla on. Niin ja ne. Tämähän on... Jumalauta, tää on pöllinyt Hannan koneen. Vai teet silloin rokkati hiiri? Sulla on 33. Onko sun paikkas B733? Ei, tää on mun paikka. Tää on mun kaverin paikka. Onks sä ton kaveri? Tai ei, et tän. Unohda, että tää on tässä, vaan siis niinku ton, jonka toi kone on. No, tavallaan kyllä, joo. Eli sä tunnet sen? En. Missä se on? Ei mitään hajua. Ei kertonut sulle? Ei kertonut. Jätti koneensa tohon vaan lojumaan ihan vartioimatta. Onks sä jo pöllinyt sillä kaiken? Kyllä. Kaiken? Kyllä. Mitä sä oot jättänyt sille? Et mitään? Kotelan. Kauheesti sydämiä. Kelle sä tekstaat? Tyttöystävälle. Oho! Mitä se on sanonut sulle viimeksi? Laittanut, että koita saada nukuttua, kun et nukku viime yön ollenkaan. Alright, se on ihan mukava. Kiva, että on tommosia. Anteeksi, että me tultiin kiusaan. Satuit olemaan vaan sillä paikalla, johon meidän piti tulla. Kerro. Semmonen kysymys, että kuinka paljon kajareita on tarpeeksi konepaikalla? Siis mun mielestä ei yhtäkään ihan vain sen takia, että mulla on kuulokkeet. No sen mä kyllä ymmärrän. Meillä on tässä 6 kajaria plus subbari. Yhdistettynä yhteen. Meidän piti tulla haastattelemaan. Miksi sulla on Apple-tarra sun webbikameran päällä? Onks sä joku foliohattu? Sen takia, koska mun piti alun perin striimata, mut sit mä kyllästyin siihen ja mä pistin ton tohon, kun mulla ei ollut sinne muuta paikkaa. Eli sä et oo foliohattu muka? En. Okei, hyväksytään. Huh, tää käy ihan urheilusta. Tässä on taas tää Disneylandi. Olet kuulemma mun paikalla. Olinko? Joo, mä sain puhelinsoito. Tällaisissa tilanteissa käytämme usein termiä harmi. Kerro tästä sun setupista. No tää on tällainen kivilattia. Tällä tuli niinku assuille. Joo. Mä hain tota betonia kotoon monta säkkiä ja valoin tätä. Okei. Ensi kerralla kun tuut assuille, niin mä suosittelen tällaista pöytäpaikkaa. Ne on vähän mukavampia. Anteeksi. Seuraava kerran kun sä oot tulossa assuille, niin mä pyydän sut yhden asian. No kerro. Älä vittu tule. Tulen. Älä nyt Aapo. Tulen, juttelen sulle. Luuleks sä olevas joku iso striimaaja, kun sulla on tämmöset vermeet päällä, hä? En luule. Mikä sä oot? Miksi sulla on tämmösiä? Joo. Miksi sulla on tämmönen lappu? Koska mä organisaattori. Niin, miksi sä oot organisaattori? Koska mä voin. Miksi sä sanot mulle, että mua ei mä saa tulla tänne? En mä tiedä, sä käyttänyt vähän epäkunnioittavasti tässä. Ketä kohtaa? Minua tässä. En todellakaan. Kysyit, tässä sanotaan näin, sä kysyit mun nimeä ja sen jälkeen sanoit, kun ne painu vittuja tönäistä mun teestä. Teinkö mä niin? Sä teet just niin. Ihanaa. Mä olen kyllä mukava ihminen. Älä helppi. Halataanko? Yes. Voit sä vielä promoosit meidän biisiä, mitä me käytetään? Ai niin, sano se. Se oli Raikku laittaa urut, se on mun teknoremix. Niin. Se on hyvä. Se kovalla, pitää käy... kovalla koolla se tekno. Joo. Joo, ettikää YouTubesta ja jostain syystä katsotaan.
paikka numero B620, B620. Äiti odottaa pääoven välissä. Tää on olympialaji. Nyt me ollaan käyty rundit A ja B. Ja vielä on edessä C ja D. Ja F. Mutta ensimmäinen kierros paikkatoiveista on käyty. Ja mä taukoan nyt.